Hyvät katsojat, tervetuloa mukaan Musa Visaan, tähän jännittävään musiikkitietokilpailuun, johon myös sinä voit osallistua. Esitelläänpä aivan ensimmäiseksi illan vieraamme. He ovat Suomen Vapaamuurarien liitto, eli Pyhän Augustinuksen suurloosin jäsenet. Tervetuloa, hyvät herrat. Voisitteko lyhyesti kuvailla nyt yhdistyksenne toimintaa? Kiitoksia. Otetaan tähän heti ensimmäinen musiikkinäyte. Janne! Syömään! Jaa, hetkinen! Ei tarvitse tulla, kun salaatikastike ei ole vielä valmis! Jatka töitä vaan! Janne! Ei mitään! Ei! Jatka vaan! Näin olemme nähneet harvinaista arkistomateriaalia ja kysymmekin, mitä teosta säveltäjä oli tuossa juuri luomassa. Muistattehan, hyvät herrat, että oikeasta vastauksesta voitte voittaa 4 viikon loman Pattajalla. Juuri näin. Otetaanpa kuitenkin kysymys. Vaihtoehdot ovat Absolut, Stolichnaya, Finlandia, joku muu, mikä? Mikä on Vapaamuurarien liiton joukkueen vastaus? Kanada. Voi voi, väärä vastaus. Katsojat, nyt on teidän vuoronne, mikä on oikea vastaus. Postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen. Kaikkien oikein vastanneiden kesken me arvomme. Kane, ole hyvä. Hän esittelee meille aitoja kummeli CD-levyjä. Kiitoksia. Me tapaamme jälleen 2 viikon kuluttua.